Nyt aloitetaan jalkojen nostolla koukista, ojenna, koukista, ojenna, koukista, ojenna ja laitetaan kädet puuskaan ja kierrä sivulle ja eteen, sivulle ja eteen, sivulle ja eteen ja loppu. Tuolijumppan tarkoitushan on siinä, että saadaan ihmiset liikkumaan ja saadaan hartioille liikettä, käsille liikettä ja myös reisille ja varsinkin semmoisille ihmisille, jotka ei pysty seisovillaan tekemään näitä liikkeitä. Jokainen tuolijumppa päättyy Jaakko-kultaan. Jaakko-kulta, Jaakko-kulta, herää jo, kellojasi soita, kellojasi soita, piu pau pau, piu pau pau. Kiitos. Kiitos.